Kiitos Palkeille kutsusta tulla tähän hienoon tilaisuuteen puhumaan HR:stä. Jussi kertoi hyvin tämän nykytilanteen ja sitoi sen kiekuun. Ja nyt sitten mennään ehkä enemmän tänne HRD-maailmaan, eli mitä siellä henkilöstön kehittämisessä on tapahtumassa. Tämä ei ole nyt kovin visionäärinen, tässä on enemmänkin tämmöinen käytännönläheinen näkökulma tässä esityksessä. Eli haluan nyt kertoa teille, että mitä on tällä hetkellä meneillään, ja sitten kerron tarkemmin HR-roolin muuttumisesta, ja ennakoivaa henkilöstösuunnittelua siinä yhteydessä avaa jonkin verran. Ja lopuksi puhutaan sitten vuorovaikutuskulttuurin muutoksesta, ja koska Kieku-foorumissa ollaan, niin vähän myös sitten Kieku-tietojärjestelmän kehittämisestä ja osaamisen hallinnan välineistä. Meillä on aika paljon meneillään tällä hetkellä HR:n kehittämisen osalta. Tällä hetkellä osa tai joukko innokkaita HR-ammattilaisia on Sanneesissa aloittelemassa HR-bootcampia, joka on toinen tämmöinen kahden päivän sessio HR-sytyttäjä nimikkeen alla. Ja siellä tosiaan on tarkoituksena löytää HR:ää vähän uutta potkua sitä roolia kehittää niin, että sitten saataisiin HR:n rooli muuttumaan siellä virastoissa. Toivotaan, että se sytyttäminen ei jää sinne Sanneesiin, vaan saadaan se sitten leviämään kaikissa organisaatioissa. Tähän HR-rooliin liittyy HR Business Partner-malli, josta kerron kohta vähän tarkemmin. E-oppiva on uusi digitaalinen ympäristö valtionhallinnon verkkokoulutukseen. HAUS vetää hanketta, joka on aika iso sekä teknisesti että toiminnallisesti meille. Eli tässä e-oppiva-hankkeessa tullaan luomaan paitsi se yhteinen verkko-oppimisalusta, myös uudet toimintamallit, verkostomaista toimintaa ja ihan uudenlaisia verkkokoulutussisältöjä meille kaikille käytettäväksi. Tämä antaa hienon mahdollisuuden tavoittaa vaikkapa kaikki valtionhallinnon esimiehet yhdellä kertaa. Käykää kurkkaamassa eoppiva.fi, niin näette, että missä vaiheessa tämä tällä hetkellä on. Sitten työ 2.0 etenee edelleen. Eli siellä luodaan ja levitetään valtionhallintoon uusia työntekemisen tapoja. Kiekua kehitetään. Nyt ollaan viime vuodet ymmärrettävästi keskitetty siihen, että henkilöstöhallinnon ne HRM-prosessit saadaan laadukkaasti siellä Kiekussa kulkemaan ja saadaan sitten tehokkuutta parannettua. Mutta nyt sitten ollaan siirtymässä tässä pikkuhiljaa myös kehittämiseen sen osaamisen hallinnan osalta, ja siitä kerron teille tuossa lopuksi vähän tarkemmin. Tiedolla johtaminen mainitaan varmasti lähes jokaisessa esityksessä, ja se on tosi tärkeä aihe, koska meillä on siellä ihan valtavasti tehtävää. Tiedolla johtaminen on monissa kohdin vielä aika lailla lapsen kengissä, ja tarvitaan loikka, jotta päästään sinne, minne haluttaisiin. Siellä on paljon meneillään tällä hetkellä. Valtiokonttorissa on aloittanut tiedolla johtamisen tukiyksikkö, jossa pohditaan sitä, että miten tämä konserniraportointi jatkossa järjestetään ja hyödynnetään esimerkiksi Kiekua, niin kuin nyt yhteistä järjestelmää voitaisiin tässä tilanteessa hyödyntää. Lisäksi tämä yksikkö auttaa virastoja erilaisissa tiedolla johtamisen keisseissä. Eli tosi paljon tehdään jo tällä hetkellä. Vuosi sitten julkaisimme yhteinen sävel-selvityksen, ja kuten Juha tuossa totesi, poliittiset päätökset ottaa aikaa, ja sen vuoksi sen selvityksen varsinainen virallinen toimeenpano ei ole vieläkään käynnistynyt. Mutta koska paljon on meneillään, niin uskalla väittää, että yhteinen sävel on jo muotoutumassa. Meillä on monia asioita, joista me olemme samaa mieltä. Ja olen nyt poiminut tähän muutamia. Katsotaan, oletteko te samaa mieltä.
Silloin haastattelimme sen selvityksen yhteydessä 39 virastoa. Ja kaikki olivat sitä mieltä, että HR:n on muututtava hallinnollisesta toimijasta enemmän liiketoiminnan kumppaniksi, eli ydintoiminnan partneriksi. Tämä oli kaikkien toive. Siihen liittyy sitten käytännön haasteita, mutta toiveena kaikilla. Koska meidän HR-resurssit ei varmasti tule tulevaisuudessa kasvamaan, pikemminkin me joudumme tulemaan toimeen selvästi vähemmällä tulevaisuudessa. Meidän täytyy keksiä keinoja, joilla me käytetään yhteisesti meidän osaamista. Se voi olla jonkinlaista puoliajattelua tai ihmisten kokoamista määräajaksi jonnekin tekemään jotain kehityshanketta. Se voi olla myöskin sitä, että hallinnon alalla kootaan HR-toimintoja yhteen. Tai sitten se voi olla sitä, että yhteinen lokaatio yhdistää niin, että samoissa tiloissa toimivat virastot alkavat miettiä yhteisiä tekemisen tapoja. Monia on varmasti tässä keinoja, mutta kaikki tiedetään, että jotain täytyy tehdä. Tästä varmasti, onko joku eri mieltä siitä, että meidän pitäisi keskittyä tiedolla johtamiseen? Ei. Eli kuten jo kerroin, niin tarvitaan kyllä tällä puolella ihan valtava loikka. Kieku on järjestelmä ja meillä on paljon muitakin järjestelmiä ja teillä asiakkailla on meille valtavasti erilaisia järjestelmiin liittyviä tarpeita. Järjestelmät ei kuitenkaan ratkaise näitä ongelmia yksinään. Niitä tarvitaan tukemaan niitä uusia toimintatapoja ja uudenlaista ajattelua, uudenlaista johtamista. Mutta pelkästään niillä järjestelmillä me ei pärjätä. Tässä nyt muutamia asioita. Ja näiden asioiden ympärillä valtiolla tapahtuu tällä hetkellä valtavan paljon. Tässä yhteinen sävel raportissa yksi strategisista linjauksista liittyy tähän HR:n roolin muuttumiseen. Ja kun HR-rooleista puhutaan, niin Dave Ulrich, joka on professori ja johtamisen professori ja tämmöinen HR-guru maailmalla yksi tunnetuimpia, jakaa HR:n roolit tämmöiseen nelikenttään. Mä luulen, että me ollaan aika hyviä tuolla alakulmassa, eli tuolla hallinnollisen asiantuntijan roolissa. Myöskin henkilöstön kehittäjän roolissa tehdään paljon hyviä asioita ja jopa muutosagenttinakin toimitaan erilaisissa muutoshankkeissa. Mutta sitten toi vasen yläkulma on se, missä on eniten tekemistä. Siihen strategisen kumppanuuden tarpeeseen yksi malli, jota voisi kokeilla, on HR Business Partner -toimintamalli, jossa nimetään osastoille tai yksiköille ihan nimetty HR-osaaja, joka auttaa ja tukee ja on kumppanina siinä HR-johtamisessa. Ei ole tarkoitus, että jokaiselle yksikölle nimetään HR-apulainen, vaan puhutaan kumppanuudesta. Keskitytään strategisiin näkökulmaan, osaamisen kehittämiseen, kyvykkyyksien löytämiseen, rekrytointiprosesseihin ja sen kaltaisiin asioihin, ei henkilöstöhallintoon. Tätä toimintamallia on Suomessa tosi laajasti käytössä yksityisellä sektorilla, mutta nyt valtionhallinnossakin on jo monet tähän siirtyneet tai siirtymässä. Me ollaan paikallistettu nyt noin 10 virastoa, jotka tätä mallia jo kokeilee. Esimerkkeinä voisin mainita Tekesin, Liikenneviraston ja Valtorin. No minkä takia tällaiseen malliin on sitten menty? Mikä on ollut se liikkeelle paneva voima? Se ei ole lähtenyt välttämättä siitä HR:n omasta halusta, vaan johdon tarpeesta. On ehkä oltu jonkun suuren rakennemuutoksen keskellä tai lähdetty viemään läpi jotain ihan uutta strategiaa. Ja sen tueksi on tarvittu vahvempaa tukea HR:stä, jotta sitten ihmisten osaaminen ja pysyy siinä strategian mukana.
yksi tapa, jolla valtiolle tätä mallia on tullut, on uusien henkilöstöjohtajien mukana yksityissektorilta. Ja nyt näyttää siltä, että näiden kokemusten innoittamana tämä malli olisi leviämässä. No mitä se sitten tekee se business partner vielä tarkemmin? Tuossa näette vasemmalla on tämä business partner, joka ohjaa tätä tai auttaa tätä yksikön tai osaston johtajaa, ja yhdessä he tutkivat tällä hetkellä tuossa noita HR-tunnuslukuja ja miettivät, että miten ne vaikuttavat siihen sen osaston toimintaan. Tässä on olennaista se, että HR Business Partner ei vaan tuota tilastoja, vaan käy niitä läpi ja sparrailee sen johdon kanssa. Että se tiedolla johtamisen arvo, se syntyy siinä vuorovaikutuksessa, eikä siinä, että lähetellään tilastoja sähköpostilla. Nämä business partnerit yleensä on keskitetyssä toiminnossa niin, että sitten se tieto siellä näiden partnereiden välillä leviää tehokkaasti. Mutta se yhteistyö sen liiketoiminnan kanssa on päivittäistä, ja siellä sparrataan, coachataan tätä liiketoimintaa, ja se vaatii kyllä tältä business partnerilta myös vähän uudenlaisia ominaisuuksia kuin ehkä aikaisemmin HR:ltä on vaadittu. Täytyy olla aika kova nahkainen, jotta pystyy haastamaan sen viraston johdon. Yksi partnerin tehtävistä, yksi tärkeimmistä, on henkilöstösuunnittelu. Tässä on henkilöstösuunnittelun kypsyysmalli, jonka Marit Hildén on luonut. Ja väittäisin, että valtionhallinnossa ollaan tuolla operatiivisen ja proaktiivisen välimaastossa pääosin tällä hetkellä. Ne, jotka on ehkä lähteneet tähän business partner-malliin tai muuten tuoneet HR:n lähemmäksi sitä liiketoimintaa, on jo tuolla strategisella portaalla tai ainakin menossa sinne. Mutta tietysti me haluttaisiin olla tuolla ennakoivan HR:n portaalla, joka vaatii sitten jo aika paljon enemmän. Se vaatii ennakointia, erilaista skenaariotyöskentelyä ja myös ennustavaa HR-analytiikkaa. Ja siinä meillä on kyllä vielä aika paljon tekemistä. No sitten siirrytään toiseen aiheeseen. Tuosta business partner-mallista muuten kuulette enemmän henkilöstöjohdon foorumissa, joka on marraskuussa. Niin saadaan esimerkkejä, ja muutenkin me jaetaan nyt tätä tietoa, joka on tässä syntynyt tästä mallista, että nyt ei mennä ihan käytännön tasolle, mutta saatte kyllä tietää siitä tässä syksyn aikana vielä paljon enemmän. Mutta sitten tämä vuorovaikutuskulttuurin muutos. VM Barossa kehityskeskustelut saa jatkuvasti huonoja arvioita. Niiden ei koeta toimivan kehittymisen välineenä. Eikä johtajatkaan oikein koe, että se on oikea tapa kehittää osaamista. Eli kehityskeskustelun perinteinen malli on, että kerran vuodessa avataan lomake, käydään keskustelu ja sen jälkeen suljetaan lomake. Sitten vuoden päästä palataan miettimään, että mitäs me sovittiin vuosi sitten. No tämä ehkä räikeimmillään. Mutta se, mitä tarvitaan tulevaisuudessa ja jo nyt, on jatkuvaa keskustelua tavoitteista. Niiden tavoitteiden pilkkomista osatavoitteisiin. Se, että seurataan, että miten ne tavoitteet sen vuoden aikana tai vaikkapa jonkun projektin aikana etenee. Ja käydään jatkuvasti keskustelua siitä tilanteesta sen esimiehen ja henkilön välillä, jotta voidaan tehdä sitten korjausliikkeitä. Palautteen antaminen ja palautteen saaminen on myös erittäin tärkeää, että jos sä kerran vuodessa annat ja saat palautetta, niin se ei kyllä tässä nykymaailmassa riitä. Ja se, miten Kieku nyt sitten voisi tämän tyyppistä uudenlaista dialogista, hyvin vuorovaikutteista mallia tukea, niin liittyy nyt tähän osaamisen hallintaan. Eli meillähän on Kiekussa tällä hetkellä muutamia osaamisen hallinnan toiminnallisuuksia,
ne on aika vähän käytössä virastoissa tällä hetkellä, ja emme ole myöskään niitä aktiivisesti pyrkineet laajentamaan, koska ne eivät vastaa näihin nykyisiin tarpeisiin, eikä etenkään tuleviin tarpeisiin. SAP kehittää tällä hetkellä ei niitä nykykiekussa olevia toiminnallisuuksia, vaan Success Factors-toiminnallisuuksia. Ja tämä Success Factors on osaamisen hallinnan pilvipalvelu, joka jakautuu moduuleihin. Ja me ollaan nyt tutkittu mahdollisuutta, että voitaisiinko korvata nyt niitä nykyisiä tai tuoda siihen rinnalle näitä Success Factors-toiminnallisuuksia kiekuun. Mitään päätöksiä ei ole vielä olemassa, mutta ihan lupaavalta näyttää nyt tämän selvityksen perusteella ja näyttää siltä, että ne toiminnallisuudet toimisivat meillä valtiolla varmasti ihan hyvin. Mutta tämä vaatii virastoilta sitoutumista, tämä vaatii esimiehiltä, virkamiehiltä ihan uudenlaista ajattelua ja toimintatapaa ja ihan uudenlaista vuorovaikutusta. Mutta tämän avulla me pystyttäisiin ehkä raahaamaan itsemme sinne uuteen maailmaan. Toi CPM eli jatkuva suorituksen johtaminen on se, mitä tässä Success Factorsissa tuotaisiin, ja se on juuri tämmöistä jatkuvaa tavoitteiden arviointia ja palautteen antamista, ja se näyttäisi toimivan aika kivasti myös tässä kieku-ympäristössä. Tästä on valmisteltu demoa meille esiteltäväksi 6.10. valtiokonttorissa. Jos ette ole saaneet kutsua, mutta haluatte tulla, niin laittakaa vaikka mulle suoraan viestiä, niin järjestetään teidät mukaan. Mutta mä korostaisin tässä nyt sitä, että jotta me päästäisiin tässä eteenpäin tässä asiassa, niin me tarvitaan virastojen sitoutumista siihen kehittämiseen. Me ei tuoda sellaisia työkaluja teille, mitä kukaan ei käytä. Et jos te jatkatte sitten jonkun vanhojen Exceleiden ja Wordien pyörittämistä, niin tämä ei sitten toimi tämä kokonaisuus. Mutta katsotaan, mitä tästä tulee. Kovasti toivon, että tämän kanssa päästäisiin eteenpäin. Siinä oli oikeastaan nyt se, mitä mä ajattelin sanoa. Olisiko kysymyksiä? Varmaan tämä Success Factors ainakin kiinnostaa monia. Kiitos. Kiitoksia, Mari. Tähän 1-2 kysymystä mahtuu. Kuka haluaa aloittaa? Seinällä ei ollut, mutta löytyykö salista yhtään, joka olisi ja haluaisi jatkaa tästä? Sieltä löytyy. Niin. Voiko tuon heittää? Se on tuollainen catchbox, minkä voi heittää, mutta... Oi kauhean. Mä oon niin ujo, että mä uskalla heittää. Kokeillaan. Wow, hienoa. Kiitos. HR Business Partner-malli kiinnostaa kovasti, mutta yksi semmoinen kysymys ehkä kaikille pohdittavaksi, niin keksittäisikö me sille joku niin kuin suomenkielinen, ehkä meidän maailmaa paremmin istuva nimi? Hyvä kysymys. Me rakastamme termejä. Ja nyt kun me ollaan tätä Success Factorsiakin tutkittu, niin me nähdään aika monta ongelmakohtaa näissä termeissä. Olisi tosi hyvä, että keksittäisiin joku termi, mutta samalla meidän mun mielestä pitäisi myös muistaa, että millä tonteilla me liikutaan, jotta me pysytään sit mukana myös siinä kansainvälisessä kehityksessä. Että me mennä taas siihen omaan kuplaamme, vaan muistetaan, että tämä on nyt sitä business partner -toimintaa ja sitten pystytään kehittämään sitä myös sen kansainvälisen tiedon kautta. Hyvä. Kiitos, Mari. Ja sinä uskot edelleen niin kuin vahvasti niin yhteisen kehittämisen, että yhteisillä voimilla saadaan enemmän aikaa kuin yksi. Ehdottomasti. Mutta sitten, Mikael, miten jatketaan?